Traktorihommia. Siinäpä sitä olisi. 1958 vuoden rautaa. Suomeen rekisteröity 1960. Se on vanha, mutta on semmonen maamoottori, että saastepilven jälkeenkin se lähtee vielä käyntiin. Se on massikka. 35. Yhden tämmöisen pikkuraktorin minä olen entisöinnikin. Valameti 361. Purkanut ihan sen sellainen rungolla ja pessy ja hionnut ja maalannut. En tiedä, rupeako tälle tekemään samaa. Tähän on tämmöinen lisävarustesysteemi laitettu. Etukauha siihen tämmöisellä loksun lukolla, että se tuo kauha tuosta lonksahtaa alas. Kyllä se on jotakin lumihommia tekee. Semmonen olisi tähän sen verran tehty näköjään vähän nykyaika, että siinä on vaihtovirtalaturi siihen on vaihdettu sen tasavirtalaturin tilalle. Tämä on parempi. Se lataa paremmin tyhjäkäynnillä tai lataakin tyhjäkäynnillä, kun se tasavirtalaturillahan piti koko ajan kierrosta olla. Että se startti siihen joskus vaihdettu, tuo ei ole kovin vanhaa. Tässä on tämä lisähydrauliikka. Se on tommonen yksilinjainen, joka menee tuonne eteen noihin nostovarsille. Sitten se laskeutuu niinku automaattisesti alas, että se vain paine löytyy tuohon nousupuolelle, mutta sitä laskupuolelle sitten maan vetovoima hoitaa loput sitten. Siihen on vähän penkkiä vaihdettu ja vähän nykyaikaistettu sitä. Tämä on mulle tullut vasta rengas, siinä on lussu, tuo menee kumikorjaamolle. Päällykumet on vielä suhteellisen hyvässä kunnossa, mutta no joo. Eipä näistä nyt kehua voi. Joo, se näitten pikkurettorien arvo oli yhdessä vaiheessa aika matala. Kun mönkiä tuli markkinoille, niin ne alkoi viemään tältä sitten markkinoita näitä pikkurettoreilta, mutta kyllä mä sen sanon, että ei se mönkkeri voi tälle mitään, kun lähdetään tuonne sitten ajamaan tosissaan puuta tai sitten lumihommiin tai halkomakonetta perään ja sitä pyörittämään tai sitten mitä tahansa tuommoista perälanaa tai perälevyä. Tämä on tämmönen kuin Tillverkare Modix Verkträde. Tämä on joku ruotsalainen etukuorma ja tämä on siitä siisti systeemi, että sen saa tuon irti tämä etukauhan tästä aika pikalukoille käteen. Sitä saa sitten tommosen pelkän nupiin sitten. Muuten siisti. Se lähtee käyntiinkin, aku mennä siihen ja hommasi uuden ja voimansiirto siinä ulos niin Otto Pelaajasta tosiaan nousee ja laskee nuo nostovarret. Öljynvaihtohommat sinne alkas. En tiedä rupeisiko tätä entisöimään ihan viimeisen päälle. On vähän kova homma ehkä. Jos sitä vaan semmoisen piharattorin tekisi. Mutta öljyt siihen nyt pitää ruveta vaihtelemaan ja moottoriin ja tuonne perään. Sitten perässä on sitä. Siinä on vain yhdet öljyt siellä, että se on vaihteistolle ja sitten tulee hydrauliikalle, niin se sama öljy pyörii sen. Siitä tää on ihan mukava, että se ei ole mikään semmonen monimutkainen. Hyvin yksinkertainen laite. Tämä on sitten näitä 3-vitosen uudempia sitten 58 ja 60 siitä jälkeen, niin ne on 3 pytty. Sitä on 4 pyttynen. Tuosta näkee, niin sillä on hehkujakin 4 kappaletta. Jos näistä hehkuista on 1 pimienä, niin sitten niistä ei pelaa yksikään. Se pitää kaikki olla kondiksessa. Hehkut siinä lähti
Sen pientä tohinaa ne piettää, kun pistää virran päälle ja hehkuttelee sitä. Hyvin se lähtee käyntiin. Nelipyttysessähän on se ongelma ollut, että se oli vähän huonompi lähteen käyntiin kuin kolmipyttynen. Se sen takia vissiin sitten Massikka muuttikin sitä moottorin mallia, että se olisi vähän käyttäjäystävällisempi. Tässäkään ei ole minkäänlaista moottorin lämmitintä, niin hehkujen pitää olla kunnossa, jos tällä kylmillä ilmoilla ajelee. Pientä semmoista perusöljyvuotoa ja näitä. Siinä voisi tiivistetä vaihella, jos näkee. Ei mitään isoja vuotoja ei ole, mutta sen verran, että poski on märkä. Niin kuin näissä tahtoo olla. Niin kuin näissä tahtoo olla. Se on brittiläistä rautaa, Perkinsi. Nämä on erittäin sympaattisia vehkeitä. Itse kun olen maalaistalosta kotoisin, niin silloin naapuri-isännillä oli näillä ne heinähommat kaikki teki silloin aikoinaan. Siitä jäi semmonen symppis nuoruudesta, lapsuudesta saakka. Jäi semmonen sympaattinen vaikutelma näistä pikkuratturasta ja varsinkin tästä Massikasta. Se on niin sievä käyntinen. Mittaristokki siinä pelasi. Kiekkamittari siinä ja en tiedä näitä alkuperäisyyksistä, mutta kyllä nämä aika vanhoilta näyttää. Saattaa ne ollakin. Nämähän saa uudet kaikki, jos. Ja rattikin siihen löytyy. Kaikki ne löytyy uudet tässä. Joo, ja siinä on semmonen kattorakennelma tässä. Kyllähän se nyt vähän suojaa tuo. Vähän suojaa ja vähän nykyaikaista valoa sinne on laitettu. Nämäkin valot pelasi siinä. Takalampu siinä oli mykkäät. Siihen pitäisi vetää uudet johtot. Veturattaat on hyvät ja kauvakin oli ihan hyvässä kondiksessa. Joo. On sitä hitsailtu niin kuin nähdään tästä, niin se aika tunnoton vehe on, että kyllä se särkee itsensä, kun se on niin jäykkä tuo keula tässä, että se paljon anna periksi. Se kun tökkii tuonne kivikkoihin ja kantoihin, sehän särkyy sitten. Joo. Laitetaanpa seuraavalla videolla sitten se käyntiin ja katsotaan mitä sille ruvetaan sitten tekemään. Jes.